olen Mahmoud Mashal ja kotoisin pienestä maailman osista nimeltä Libanon. Meillä oli Libanonissa silloin sisällissodan aikana oli lääkärit sekä hoitohenkilökuntaa, joka oli auttamassa. He kertovat, että Suomi on tämmöinen luonto- ja rauhallinen maa ja mä ajattelin, että tämä on just mun ihan alue, missä mä halusin asua ja pitää loppuelämäni siinä, kun on 11 vuotta on elänyt sisällissodan aikana ja kuulen päivittäin pommeja, luotuja ja ambulanssin äänit ja avunhuutoja sellaisen. Mulle tuli just sellaista hetki, tämä on just tämä ihan maa, missä mä halusin asua, rauhoittaakseen mun omaa ajatuksia. Olen koulutuksen sairaanhoitajana ja on suuri koulutus, minulla on ollut tuosta elämää. Mä aloitin sitten opettelemaan tämän suomen kieltä ja suomen kulttuuria ja miten tällä eletään ja mitä on oikeudet ja mitä on lakia. Mä aloitin heti ensimmäisellä metrellä. Ja kun mä pääsin tähän työelämään, kyllä oli kaikki sellaista tämmöisen ennakkoluuluja, vähän tämmöisen asenteita, että miten tämä tämmöinen muslimitaustainen mies täällä värjää täällä naisten keskuudessa hoitaa naisputalaita, mutta sitten pikkuhiljaa kun mä sanoin heille, että minä en välitä, onko sä mies vai nainen, minä välitän, että tämä on ihminen, joka tarvitsee avua ja mä hoitan hänet samalla tavalla. Se alkoi pikkuhiljaa helpottaa. Mun kulttuuri on hyvin sosiaalinen kulttuuri ja välillä tämmöinen vähän rävähkää, kun puhutaan sillä arabikulttuurissa puhutaan kädellä ja jalolla ja liikutaan aika paljon, että ehkä voi suomalaissilmä sanoa vähän riitameininki, mutta siinä aina kuuluu siihen, että puhutaan äänikkäästi, mutta perhe on hyvin keskeinen. Siellä ei ole sellaista yksinäisyyttä, kun mä ainakin esimerkiksi huomasin täällä Suomessa. Vanhukset pidetään hyvin huolta, eli libanolaiskulttuurissa on vanhukset ja lapset ovat kaiken tärkein. Ja he jos ajattelee, ihminen kun vanhenee, vietään kotona. Eli kaikki tietää, mitä on synnytys, mitä on vauva, mitä on aikuinen niin päin edelleen ja mitä on kuolema. Mun arkipäivä kuuluu mahdollisimman mukaan toisten ihmisen auttamiseen niin paljon kuin mahdollista. Noin 5 vuotta sitten me perustettiin tämmöinen Facebookin sivua. Ja se tällä hetkellä käy noin 16 000 arabian kielen osaavia henkilöitä. Siellähän kirjoitetaan kaikki niitä informaatioita, mitä minulla on keräntynyt 30 vuoden ajalta siinä sivussa. Mä opastan monia esimerkiksi maahanmuuttajataustaisia henkilöitä, että mitä on, täällä on sosiaali- ja terveyspalvelut on tarjolla, mitä on heidän oikeudet, mitä heidän velvollisuudet, mitä on Suomen kulttuuri, mikä on tuosta tarkoittaa vaikka esimerkiksi naisten asemaa, lasten oikeudet, eläinten oikeudet, kaikki sellaista kysymyksiä, koska mä haluaisin myös opastaa heidät, että he pärjäävät täällä Suomessa ja sitten he myös auttaa Suomea myös tulevaisuudessa. Eli se on kaksisuuntainen asia. No ihmisenä mä ajatin, että koko maailma on mun kotimaa. Se on mun lähtökohtana. Mä en tunnista sellaista rajoja ja valtioita. Mä tunnistan vaan, missä mulla on hyvä olla kuitenkin. Ja jos ajattelin, Suomi on antanut mulle hyvän olon tähän päivään asti ja turvallisen olon. Ja mä koen, että tämä on mun kotimaa just nimenomaan, missä mä haluan asua ja elää jopa kuolemaan asti. Mä oon syntynyt muslimiksi, mun vanhemmat ovat muslimia, mutta henkilökohtaisesti mun suuri uskonto on sen, että se on rauha ja ihmisoikeudet.